Pekka Haavisto näyttää kokoomuslaiselta. Ja sitten mä ajattelin vaan niin, että kun ihmiset kommentoivat julisteita tai tämän tyyppisiä sanoja näin, että homma on ihan kunnossa, että jos se niin kuin kritiikki kohdistuu johonkin julisteen ulkonäköön eikä itse ehdokkaaseen, niin sitten asiat on hyvin. Mm. Siis Pekkahan oli stylattu niin kuin Nalle Wahlroos. Oli taskuliina ja hyvin istuva puku. Ja kuinka tarkoituksellista se oli, että hänellä ei ollut mitään niin kuin luontoaktivisti norjalaisvillapuseroa päällä ja pitkää partaa? Ja se olisi muuten jännä näin. Niin, no kun sä kysyit strategiasta, niin kyllä yksi meidän strategisia selkeitä valintoja oli se, että ensinnäkin niin kuin, että alusta alkaen yritetään käyttäytyä niin kuin oltaisiin kakkoskierroksella ja osana sitä, että näytetään ja kuulostetaan parhaalta. Ja näytetään kuulostetaan presidentiltä. Niin, eli kyllä me satsattiin tietoisesti tähän asiaan ja Pekka Haavisto on Kandhilaisen vastarinnan mestari ja hän ei ollut ihan niin kuin riemusta kiljuen lähtenyt alussa mukaan, mutta sitten pikkuhiljaa tämä asia niin kuin hivuttautui semmoisella hyvin luontevalla tavalla, että hän tykästyikin kovasti sitten niihin vaatteisiin, joita kampanjan aikana hänelle hankittiin. Eli ne väkisin puettiin hänen päällensä? Ei väkisin puettu, mutta annettiin tilaisuus sille, että kun on joku esiintyminen vaikka ja käy suihkussa ja tulee ulos suihkusta, niin vanhat vaatteet on hävinnyt ja uudet on tilalla.